näitä sormia laittaa niin kauaksi tässä pelaamisessa, että niinku, ne on tässä lähellä vaan näin, niin sit vaan sä voit pelata vaikka Call of Duty MV3 vaikka millä nyt aseella haluat, kun siinä on monta aseetta, niitä vidun makeet aseet. Tähän vaan laitat peukaloja ja näppäillä näin ja tästä se menee maahan ja kyykkyyn. Tässä se tää asetta ja tässä se ohjaus. Niinku. Tässä on tää granaatin heitto ja tässä on flashi täällä alhaalla. Tästä ei tarvi kun näin painaa, mutta tää granaatin heiti on tämmönen. Joten tästä niin mä näytän nyt vaan tämän Infected-peliä. No niin, nyt lähtee. Voi vittu, mä oon first Infected, mutta ei se mitään pelata. Oi saatana, ihan paska peli. Mä liivaan tästä pelistä, mutta tämmösiä nää on, mut sitten aina kalliin on vähän parempi. No. Tää on niinku, tässä on sulle etukamera. Tässä näin. Jos sä niinku haluut ottaa niinku itestäs niinku live-kommentaryä. No tässä on. No se on nyt no. Siitä vaan voit ampua. Tästä kuuluu tietenkin äänet. Mikä tuo on? No, tästä sä voit vaihtaa asetta. No niin. Tästä sä voit sen käynnistää. No niin, tässä on se näyttö. Se on tämmönen uusi HD-näyttö. 1800-bittinen. Eiku sit vaan 80-bittinen. Anteeksi, mä oon nyt tähän juonut tota. Tähän ampumisnäppäimen alle sä voit laittaa semmosen modikortin. Mutta sä et nauhoita enää vitu homo.